näytämme, miten voitte siirtää omat asiakastietonne crmpalvelu.fi-järjestelmään. Olemme huomanneet, että oman asiakastiedon käyttäminen koekäytön aikana antaa parhaimman lähtökohdan järjestelmän hyötyjen todentamiseen. Jos ette jostain syystä saa siirrettyä asiakastietonne järjestelmään, niin olkaa rohkeasti yhteydessä. Me voimme auttaa siirron tekemisessä. Asiakastiedon siirtämistä varten olette saaneet valmiit siirtopohjat osana koekäytön aikaisia sähköpostiviestejä. Käyttämällä valmiita siirtopohjia varmistatte sen, että asiakastiedon siirtäminen tapahtuu mahdollisimman helposti. Asiakastiedon siirtäminen tehdään 2 vaiheessa. Ensin siirretään asiakkuudet ja tämän jälkeen yhteyshenkilöt. Asiakkaiden ja yhteyshenkilöiden siirtämiseen käytetään siis 2 eri siirtopohjaa. Ensimmäinen vaihe on omien asiakastietojen kopiointi siirtopohjalle. Mikäli siirtopohjassa on joitain turhia sarakkeita, joihin teillä ei ole laittaa asiakastietoa, voitte poistaa sarakkeet kokonaan Excelissä. Mikäli teillä on sarakkeita, joita siirtopohjassa ei ole, joudutte tekemään yhdistämismäärityksen käsin. Siihen on olemassa oma ohjeensa, joka on tullut myös osana sähköpostiviestejä. Kun olette liittäneet asiakastietonne siirtopohjille ja tallentaneet ne, voitte siirtyä CRM-palvelun etusivulle. Sieltä löydätte kohdan Työkalut ja sen alta Tuo tiedot. Tämän jälkeen valitsette datatiedoston eli siirtopohjan, jonka äsken tallensitte. Sivun alaosasta valitaan tämän jälkeen tietojen erottimeksi ei mitään ja kenttäerottimeksi puoli piste. Tämän jälkeen voitte siirtyä seuraavalle sivulle. Seuraavalla sivulla valitaan siirrettävän tietojen laji, eli ensimmäisessä siirrossa valitaan asiakkuus ja toisessa siirrossa yhteyshenkilö. Tämän jälkeen tietojen yhdistämismäärityskenttään pitäisi tulla teksti automaattinen, joka tarkoittaa, että CRM-palvelu on tunnistanut sarakkeet ja tietää, mihin kenttiin tiedot siirretään. Mikäli näin ei tapahdu, täytyy yhdistämismääritys tehdä käsin. Ohje yhdistämismäärityksen tekemiseen löytyy samasta sähköpostista kuin siirtopohjakin. Seuraavalla sivulla valitaan, kenen omistukseen siirrettävät tietoja luodaan. Oletuksena tässä on CRM-palvelun kirjautunut käyttäjä. Toinen valinta koskee duplikaatteja. Jos halutaan, että järjestelmä ei yritä tunnistaa, löytyvätkö siirrettävät asiakkuudet jo järjestelmästä, valitaan Tuo tietojen kaksoiskappaleet. Jos halutaan, että järjestelmä pyrkii tunnistamaan kaksoiskappaleet, valitaan Älä tuo tietojen kaksoiskappaleita. Valinnan jälkeen voitte siirtyä seuraavalle sivulle, jossa vielä kysytään, halutaanko tietojen siirrosta kuittausta sähköpostitse. Valitsemalla Tuo tietojen siirto alkaa. Tietojen siirron edistymistä voitte seurata CRM-palvelun etusivulta kohdasta Tuonnit. Sieltä myös ilmenee, jos siirron aikana on tapahtunut virheitä. Mikäli haluatte lisätietoja asiakastiedon siirtämisestä tai muista CRM-palvelun ominaisuuksista, ottakaa yhteyttä joko sähköpostitse osoitteeseen crmpalvelu@anviait.fi tai puhelin 0600 399 600.